No niin, morjesta vaan kaikille. Se on siis Jannu 783, meni siis kotta X ja löysin tähän. Ja tänään pelataan CS Portable Asseromet käyttää välilihaa mitä tahansa. Käytetään nyt M4A1. Siitä ensimmäinen. Herra laudataan tuossa nopeasti. Ja siellä vilistää nyt ikävästi. Tulisiko sieltä jonkun piäessi? Siellä ovat. Laittaa tuolta nyt sniperi havan tästä käyttää. No niin. Katsotaan jos siellä. Ja ai sit tuli dravi. Otetaan tää sniperi ja laitetaan tuonne. Ui! Ei kerennyt tehdä mitään. Se nyt ottus. Jessus, kun on vähän damage. Ei siis damagea kuin elämä. Puntaa se kahvi. Noniin. Sitten. Siellä. Ei. Kuolemia kyllä tullut. Tää on mikään hirveä hyvä sniper läpi. Siitä yksi. Mutta kyllä tästäkin jotain settiä tullut. Ilkistäppäs. Tuli ihan S. Siinä. Voisin tässä välissä mennä tänne vähän reloadaan. Ja sitten tuolla. Aivan en. Siellä näkyy. Täällä on nää hengissä. Ui. Sieltä pääsi yllättämään. Tää nyt vaikka tästä. No okei. Okay. Ostetaan granaatti. Viskastaa se tuonne. Noin. No siitä ei ollut mitään appua, se räjähti. Katsotaan, täällä. Siinä. Tuolla mennään toinen vilistä. Tuonne muuten spawnasi ihan just jätkä. Ja kun tässä mä olen nyt hyvällä. Ja nyt otetaan vaikka tästä M4 käyttö. Siinä. Yksi. Mä ei sutu taas mihinkään. Laitetaan mikki. Kuolin piti laittaa mikki lähemmäksi suuta. Taas. Taasko se täällä vielä nimellä? Tää koks on niin vaasa. Jes. Äänet vaan vähän liian kovalla mulla varmaan tässä pelissä. Joo, ei totas mitään. Sitten jos sieltä ei onnistu. Käyttäähän vain vanhaa kun on sniperi. Noniin. He. No itse asiassa käytetään vaan sniperi. Sinne granaatti. Siellä. Ei. No. Jospa siellä kämppäsi, kun ei. Tämä varoitti se yksi jätkä ei tuu tänne. Perha. Siis kennät meitä pois. Tuo ei kuollut. Aha. Crazy.
sieltä. Tuolla on joku oliko? Se on kuollut. Siinä. Koetaan se tällä videolla yksi quickscope lopuksi. Quickscope. Hällä nää kaikki viholliset tällä kuolla. Joo. Ui. Mä väitän tuot vielä sitä kun kuolla, niin... sitä kun kuolla, niin lopetetaan tää videota. Ei hetken, se oli oma. Anteeksi. Vaan sille. Katsotaan nyt. Että pistetään tuonne granaatti. Että Sämmelonen kättä ja... Aha, ei tullut taas me. Tulisiko tänne niitä vihollisia? Siellä. Oi. No okei. Eiköhän tää video ollut tässä. Tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa, se on moro.